Tosiaan mä oon Niklas Rekola. Mä oon 28-vuotias visuaalitaiteilija Lahdesta kotoisin. Mä valmistuin viime vuonna mediasisällön suunnittelijaksi eli Medianomics entisestä Lahden muotoilu-instituutista, nykyinen osa Lab-instituutti, organisaatio mikäli onkaan. Ja mä työskentelen tällä hetkellä Belly Studio-nimisessä luovassa toimistossa Helsingissä. Mä voisin näyttää täällä pikku showreelin, mitä mä teen niin kuin ammatikseni, ja sitten mä voisin rupea vähän puhumaan NFTstä ja kryptosta sun muita, että saadaan mun opparia teille auki. Katsotaan, miten hyvin tää pyörii teille. Joku voisi sanoa, jos tää pätkii tai äänet ei kuulu tai jotain muuta. En tiedä, onko äänillä mitään väliä. Tässä vaan näkyy videolla mainoksia, mitä mä oon tehnyt, ja kaiken muuta visuaalista, että saatte vähän kirjaa, mitä mä oon miehiäni. Muotoilu-instituutissa opiskelin 4 vuotta multimediasisällön suunnittelua, ja mä oon tehnyt 15 vuotta tässä elämäni aikana ja kaiken maailman vektorigrafiikkaa ja valokuvausta ja ihan kaikkea, mitä mieleen voi tulla. Ja sitten tuossa koulun aikana rupesin keskittyä 3D-asioihin enemmän ja kävin Belgiassakin vaihdossa sellaisessa kuin Lucas Schools of Arts, jossa mä tein puoli vuotta pelkkää 3D:tä, ja totesin, että tämä on niin kuin ehkä eniten mua kiinnostava tälleen ammatillisesti, että mitä mä voisin niin kuin päivät tuossa sitten 8 tuntia päivässä duunata. Ja ihan mukavaa on ollut, on päässyt tekemään jo tosiaan mainoksia Suomen suurimmille brändeille, että täältä löytyy UPM ja Finnairia ja Solar Foods-nimistä startuppia, ja Valiolle on tehnyt jäätelömainoksia ja Fatsermiehen kohumainoksenkin viime vuodelta ja Aploin mainoksia. Tosi kiva on ollut, että tykkään kyllä kovasti ammatistani, minkä olen itselleni valinnut tässä. Tosiaan 2 vuotta sitten rupesin tekemään sitten opparia, kun opinnot oli siinä vaiheessa, ja mä menisin aluksi tehdä sen omaa niin kuin brändiäni promoovan lyhärin, mutta sitten siinä opintojen viimeisen vuonna NFTt ja tämä digitaalinen kryptotaide rupesi nousemaan niin suureksi niin puheenaiheeksi maailmalla, että mä päätin sitten opettajien kanssa vähiteltiin, että tämä voisi olla tosi mielenkiintoinen aihe tehdä oppari. Ja mä sitten tutkin vähän näitä aiheita ja päädyin tekemään tässä 6-osaisen tai 6 tällaista animoitua videotaideteosta vähän niin kuin mun sen alkuperäisen lyhäri-idean pohjalta, ja dokumentoin niiden tuotannon ja laitoin ne sitten lohkoketjuun, ja se oli sitten siltä osalta siinä se oppari, että vähän erilainen kuin mitä normaalisti ihmiset tekee yritysten kanssa taas yhteistyö, missä on enemmänkin tällaista akateemista taustaa tai jotain tutkimusta, mutta tämä nyt oli tällainen yhden miehen taidemäjäytys ja sellainen siitä tuli. Mennään eteenpäin. Ennen kuin päästään noihin NFTihin, niin pitää tietää, että miten lohkoketjut toimii ja mihin kaikki tämä kryptohomma perustuu. Harmi, että en ole missään auditoriossa, koska voisin nyt tähän väliin ottaa sen käsi pystyyn, ja kaikki, jotka tietää, että mitä lohkoketjut ja kryptovaluutat on, koska musta tuntuu, että aika moni jo tietää, mutta ei välttämättä kaikki, niin mä nyt avaan vähän tällä pintapuolella tosi niin kuin yksinkertaistusti, että miten ne toimii. Tässä on hyvät kuvat. Näytän itse asiassa suomeksi, että mikä toi niin kuin ihan niin kuin yksinkertaisuudessaan on toi lohkoketjun toimintaperiaate. Eli se on sellainen hajautettu tietokanta, missä kaikki, sieltä voi laittaa kättä pystyyn, jos haluaa. Mä en nyt jää katselemaan, ketkä kaikki sieltä laittaa, mutta mä nyt nopeasti käyn läpi tämän. Niin hajautettu tietokanta, missä tällainen
koneiden verkko jakaa taas sen lähdeluettelon, mihin kirjataan kaikki, mitä siellä verkossa tapahtuu. Eli Mikko siirtää rahaa Maijalle, niin siitä Mikon puhelimesta lähtee tieto jollekin koneelle, että nyt hän on siirtänyt Maijalle rahaa, ja sitten se tietokoneet lähtee kasaamaan tätä tällaiseen täällä blockchainissa olevaan nodeen, mihin tiivistetään kaikkia, siinä on aina kryptovaluutasta riippuen, siellä voi olla vaikka 100 tällaista tapahtumaa per palikka tai todennäköisesti noin kymmenissä tuhansissa, mutta ne tiivistetään tässä yhteen palikkaan, ja sitten kun se palikka on löytänyt saa sen niin sanotun oikean muotonsa, että se niin kun sopii siihen algoritmiin, niin sitten sen liitetään osaksi sitä lohkoketjua ja kaikki muut koneet toteaa yhdessä, että okei, tämä on oikeassa muodossa, ja sitten se syntyy uusi palikka ja nämä rupeaa kasaamaan taas uutta seuraavista transaktioista. Mä näytän kohta seuraavan dian, siinä avataan vielä vähän paremmin se. Mutta sitten sinne lohkoketjuihin pystyy laittaa tosiaan, tai sitä aluksi käytettiin vain rahaa, mutta sitten sitä tajuttiin, että sinne voi laittaa mitä tahansa, että ne pystyy olemaan musiikkia, kuvia, mitä tahansa niin kuin digitaalista tiedostoa pystyy niin kuin vähän niin kuin liimaamaan siihen pakettiin mukaan, jolloin sille tulee tällainen niin sanottu uniikki vähän niin kuin viivakoodi, mitä ei saa enää siitä irti, ja sitten se tiedosto menee aina sen palikan mukana, ja se näkyy, kenen digitaalisessa lompakossa se palikka on missäkin vaiheessa ja mistä se on alun perin tullutkin. Eli sille tulee niin sanottu tällainen, se tiedetään, kuka sen on tehnyt ja missä se menee, että se on niin kuin aito, niin sanotusti. Tässä on tosi karkeasti, tai tämä nyt on itse asiassa aika hyvin jo selitetty, että miten niin kuin tässä tapauksessa Bitcoinin mainaus toimii. Että tämä sama teknologia pätee suurimman osaa tämän hetken niin kuin suosituimmista kryptovaluutoista. Mä joudun vähän lunttaamaan täältä, missä mä menen. Niin, eli tässä nyt vaan näytetään vielä tarkemmin tämä, että mitä silloin tapahtuu, kun näitä tilisiirtoja tehdään. Eli joo, no tämä nyt on jo oikeastaan selvä. Täällä on linkit, sitten lopuksi voi käydä katsoa itse paremmalla ajalla, miten tämä toimii. Mä en nyt enemmän lähde, koska tämä nyt on aika teknistä loppujen lopuksi. Tai tosi teknistä. Kryptovaluuttoihin, se kryptovaluutta on niin kuin siitä siellä blockchainissa tapahtuvien tilisiirtojen ansiosta, tai sitten kun ne niin kuin minerit onnistuu luomaan sen palikan, niin ne minerit saa aina palkkioksi siitä sen algoritmin niin kuin seurauksena niin kuin vähän tosi murto-osia sitä kryptovaluuttaa, ja tätä kautta syntyy niin kuin uutta rahaa sinne markkinoille. Sitten se perustuu niin kuin siihen se arvo, että miten isossa suosiossa se kryptovaluutta on, että kuinka paljon sitä käytetään, että tehdäänkö sillä oikeasti mitään, vai istuuko se vaan jossain säästölompakossa ja kukaan ei käytä sitä oikeasti mihinkään. Et Bitcoinhan on niin kuin isoin ja tunnetuin, koska se on vanhin, ja sitä varmasti myös käytetään, niin kuin jotkut kaupat hyväksyvät sitä käyttötavarana. Ja Ethereum on sitten noussut toiseksi isoksi, koska se on jo vähän kehittyneempi. Niin siihen pystyy tehdä kaiken tällaisia smart contracteilla tällaisia ohjelmia sen sisään, eli se pystyy tehdä niin kuin Ethereum-verkkoon perustuvan pelin, ja sitten sitä kautta syntyy sitä niin kuin liikettä siihen valuuttaan, muun muassa pelin, sitten pystyy tehdä kaiken maailman rahalainasysteemiä ja kaikkea tällaistakin, mutta sitten on viime vuosina on noussut paljon tällaisia memekoineja, millä ei ole mitään käyttötarkoitusta, ja ne on niin kuin esimerkiksi nämä Shiba Inut ja Dogecoinit sun muut, jos olette kuullut, niin niillä ei käytännössä ole mitään, sä et pysty tehdä niin mitään fiksua, mutta niin perustuu tässä hypeen ja johonkin tässä kulttiomaiseen uskomukseen, että tämä raha tulee tekemään susta rikkaan, ja todennäköisesti jos sä lähdet nyt tässä vaiheessa tuollaisiin kolikoihin mukaan, niin sä tulet menettää sun rahas vaan, koska sä oot liian myöhässä mukana pelissä, mutta ehkä mä ennustan väärin, tai ihmiset ennustaa väärin, ja ne tulee ikuisesti vaan nousemaan, ja voit tulla edelleen rikkaaksi, jos sä lähdet tällaisiin kolikoihin mukaan, mutta viime aikoina on ollut tosi paljon tässä niin sanottuja pump and dump kolikkoja,
mitä niin kuin tälle keinotekoisesti koetaan nostaa sen arvoa, että ihmiset laittaa siihen rahansa, ostaa niitä kolikoita ja sitten ne, jotka siinä lähtenyt ensimmäiseen mukaan, on saanut niitä ihan pilkkahintaa, niitä kolikoita miljoonia tai miljardeja kappaleita, ja sitten kun niiden arvo on siitä murto-osasentistä vähän useampi murto-osasentti, niin ne myy kaikki ja tekee nopean tilin sillä, ja ne, jotka on tullut siihen viimeisin mukaan, niin jää nuoleen näppäjään. Et kannattaa olla aika tarkkana, mitä näihin kryptoihin sitten niin kannattaa tehdä paljon tutkimusta ennen kuin mitä ostelee. Nyt kun on toi lohkoketju tosi karkeasti ja auki, niin mennään tähän NFTiin ja kryptotaiteeseen itteensä. Että tosiaan NFT tulee sanasta non-fungible token, eli korvaamaton kolikko, tälleen hienosti suomennettuna. Se on lohkoketjuun kiinnitty mikä tahansa tiedosta, ja sitten kiinnitykset kutsutaan nimen minting. Suosituimmat NFTt on edelleen tällaisia JPG-kuvia, ne on kryptopunkkeja tai Bored Ape-apinoita tai jotain tällaisia. Ja ne on digitaalisia keräilykortteja tai niin kuin näin mä sen näkin suurin osa niistä. Mennään seuraava slaidiin. Joissain niissä on olemassa tällaisia smart contracteja, eli niiden hallussa pitää saa jotain etuja itselleen. Ne pääsee vaikka johonkin verkkokauppoihin, mihin muut ihmiset ei pääse, tai on olemassa jotain vissiin ravintola jossain Kaliforniassa, mihin pääsee vain jotain NFTtä näyttämällä ja saat palvelua vaan, jos sä omistat jonkun 10 000 euron arvoisen NFT, joka on aika absurdi ajatus, mutta meitä on joka lähtöön täällä maapallolla. Mutta tällä hetkellä suosituimmat on tosiaan tällaisia JPG-kuvia, mitkä on laitettu sinne jonkun kryptokolikon lohkoketjuun, ja sitten niitä vaihdellaan kuin Pokemon-kortteja karkeasti sanottuna. Näitä alustoja on ihan älyttömästi. Niitä on OpenSea on tällainen kaikista suosituin. Se on avoin kaikille. Se toimii Ethereum-lohkoketjussa ja siellä on nuo isoimmat projektit onkin siellä pääsääntöisesti. Sitten on tällaisia kuratoituja alustoja, niin kuin Nifty Gateway, Super Rare, With Foundation. Niitäkin on tosi monia. Jotkut keskittyy enemmän tässä yksi niin kuin maalattuun taiteeseen esim. Tai sitten tällaisiin 3D-teoksiin tai animoituihin teoksiin. Ja, sitten on olemassa, mihin mä laitoin mun opinnäytetyöt tai nämä NFT-teokset, oli tällainen Tesos-verkossa oleva Hyatt Nancy. Se käyttää tällaista se on paljon uudempi kuin Bitcoin ja Ethereum ja nämä muut kolikot. Se käyttää tästä uutta teknologiaa kuin bitcoineita ja sun muita käytetään proof of work. Eli siinä nämä tietokoneen näytönohjaimet nykypäivänä laskelmoi näitä tai kasaa näitä blokkeja sinne blockchainiin. Niin Hyatt Nancy käyttää tästä kuin proof of ownership muistaakseni. Proof of stake, anteeksi. Proof of stake on tällainen, että ne laittaa sen sijaan, että ne joutuisi laskelmoimaan näitä palikoita ne koneillaan, niin ne laittaa omaa niin kuin kryptovaluutansa tälleen lupaamaan takeeksi siitä, että he niin kuin, työskentelee tämän verkon hyväksi, eli ne ei joudu niin kuin kilpailemaan toistensa kanssa siitä, että kuka laskee sen palikan sen nopeiten, vaan se, kello on eniten rahaa pelissä, niin se todennäköisesti saa eniten niitä palikoita luotavaksi sinne verkkoon, ja sitten tämän ansiosta nämä verkot ei niin kilpaile keskenään, ja siitä kautta ei tule tätä suurta niin kuin, energiakulutusta, mikä bitcoineissa ja näissä vanhemmissa kryptokolikoissa on tosi iso halo, koska se on todella luontoa rasittavaa tämä prosessointivoima, mikä tarvitaan sen Bitcoin tai Ethereum-verkkojen ylläpitoon tarvitaan, tai niin kuin en osaa edes sanoa, kuinka moni satoja tuhansia näytönohjaimia on linkitetty verkkoon, jotka kuluttaa energiaa vaan sen takia, että ne koittaa kilpailla keskenään, kuka ehtii tehdä nopeiten sen uuden palikan aina sinne lohkoketjuun, ja sitä kautta saa sitten palkkioksi sitä kyseistä kryptovaluuttaa. Tosiaan, mennään eteenpäin. Mä voisin vähän avata, miten miten mä tein noin mun tosi pintapuolisesti, jos kiinnostaa enemmän mun 3D-työskentelyä, miten nämä mun NFTt tai animaatiot on syntynyt, niin
kannattaa vilkaista se mun opinnäytetyö. Siellä mä oon avannut enemmän sen prosessin, mutta mä voin tästä nopeasti näyttää ja kertoa, mitä ohjelmia mä oon käyttänyt. Tosiaan käytin tällaista Cinema 4D-nimistä 3D-mallinsohjelmaa. Se on aika industry standard tällä hetkellä, ainakin mainosmaailmoissa ja niin kuin motion grafiikassa, millä tehdään kaiken maailman jäätelö- ja karkkimainoksia, mitä te näette telkkareissa muualla, niin ne on todennäköisesti Cinema 4D:llä. Sillä tehdään myös elokuvia ja se on niin kuin industry standard tällä hetkellä. Render-moottoria mä käytin Octane-renderia. Mä avaan teille kohta, että mikä on render-moottori, ja sitten jälkityön mä tein After Effectsillä, se voi ollakin jollekin ehkä tuttukin. Se on tällä video, leikkaa liimaa, laita vähän efektejä päälle ohjelma. Mä voisin avata tästä nopeasti, mulla on täällä taustalla, toivottavasti mikki on vielä päällä, mulla on täällä taustalla ohjelma, tai tässä Cinema 4D auki, ja tällä mun yksi näistä projekteista. Eli mä käytin tällaisia, mäpäs rullaan vähän alaspäin täällä, että mä tiedän missä mä puhun. Mä käytin tässä niin kuin matematiikkaisia formuloita tekemään nämä loopit, miten nämä mun kädet liikkuu täällä, että mä en joutunut itse animoimaan mitään tähän, vaan nämä on kaikki niin kuin automatisoitua. Toki mun pitää itse tietää, mitä mä teen, mutta ei tarvinnut niin sanotusti keyframeata mitään, eli säätää niitä, mihin käsi liikkuu ja mitä tapahtuu ja mikä pyörii minnekin, vaan kaikki menee matematiikan mukaan automaattisesti. Se oli aika kiva osa tätä, koska mä halusin, että mun teokset on tällaisia luuppaavia ikuisia, että ne pyörii vaan pyörimistä, eikä mun tarvitse niin kuin käsin säätää niitä ja koittaa saada ne menemään kivasti, vaan on kaikki automatisoituu. Sitten tosiaan tämä on se 3D-ohjelma, mitä mä käytän. Tämä on raakadataa, tämä on vielä niin kuin renderöimätöntä. Ja sitten kun se on renderöity, niin sitten siitä on tullut, missäs mun selain menee? Voidaan mennä tänne mun Hi-Nancy tai Tezos-lohkoketjuun, missä näkyy näitä mun tekemiä teoksia. Niin tosiaan kun se on renderöity, niin sit siitä tulee tämän näköinen, kun siitä on vähän laitettu efektiä vielä päällä. Ja näitä on tosiaan 3 ja 3 about samassa teemassa. Tosiaan renderöinti oli Octane Render-nimisellä. Se tarkoittaa sitä, että kun se data näyttää nyt täällä 3D-ohjelman sisällä, niin kun se on renderöity, niin siihen lasketaan kaiken maailman valon vaikuttajat, mistä suunnasta valo tulee, millaiset, niin kuin, millaiset highlightit siitä tulee, varjot, kaiken maailman reflections ja refractions, ja jos sulla on iho, että miten iho menee siitä niin kuin ihokudoksesta, näkyy niin kuin tällaista hohkoa läpi, subsurface scatteringit sun muut, että ne tulee aina niin kuin render-moottorista. Mutta mennään takaisin tänne mun dia-esitykseen, missä me ollaan täällä. Ja sitten tosiaan tuotoksena tuli 6 animoitua, mitkä on tuolla Tezos-lohkoketjussa kaikki. Mä voin näyttää nyt itse asiassa tästä teille kaikki läpi porukalla ja voin vähän avata lisää, että missä se mun selain taas menee. Mä halusin tehdä tällaisia luuppaavia teoksia. Mäpäs avaan taas tänne ton. Tää pois ne kuulee jotain. Tosiaan luuppaavia teoksia. NFTs on aika usein tällainen keräiltävyys se juttu. Ja ihminen on kova haluamaan asioita, niin mä halusin tehdä tällaisia havittelevia käsiä, jotka havittelee jotain niin kuin mammonaa tai ratkaisua johonkin tai mitä nyt liian, rahaa yleensä, mitä ihminen yleensä haluaa. Ihminen on kova haluamaan. Ja sitten mä myös leikkasin sitä mun alkuperäisestä lyhäristä tällaisia pätkiä siitä, koska
meihin tekee sitä lyhäriä aika pitkälle ennen kuin mun opparia sitten muuttuikin näihin NFTihin, ja sitten mä totesin, että en nyt viitti kaikkea työtä hukkaa heittää, vaan mä leikkaan näistä pätkät ja käytän niitä sitten osana tätä opparia. Näiden kahden kovalla mun äänet koneessa. Näiden luominen oli oikeastaan aika helppoa mulle. Mä olin tehnyt jo 3D-työtä sen verran kauan, että itse tässä tuotannossa ei ollut mitään ongelmia, mutta sitten se kirjailijaisuus tuossa opparissa oli tosi hankalaa, koska koulun aikana ei juurikaan kirjoiteltu, tai kirjoiteltiin, mutta ne oli mun mielestä ensimmäiset 2 vuotta, kun siellä koulussa jotain kirjallisia osuuksia tehtiin, ja sen jälkeen se oli aika paljon vaan työskentelyä ja opinnäyte, tai niin kuin työharjoittelua ja tällaista, että kirjoittaminen jää aika vähälle, ja sitten oli aika vaikea kyllä kirjoittaa 30 sivua oppariin sitten tekstiä, mutta kyllä se sieltä tuli sitten loppujen lopuksi pihalle ja läpi meni, että olen tyytyväinen. Huomaa, että Jennillä on käsi pystyssä. Joo. Tai olisiko tässä sopiva väli? Totta kai, ilman muuta. Moikka! Moi. Mielenkiintoinen juttu. Voiko sä ihan niin kuin tälle rautalangasta vääntää vielä, niin kuin, että nämä on nyt niin kuin nämä sun 6 tällaista taideteosta, niin ne on nyt niin kuin tuolla object.comissa. Joo. Ja sitten jos mä haluan niin kuin vaikka ostaa niitä 50-vuotiaita tavoittelevat kädet, niin mitä tapahtuu? Pysyykö nämä asiat täällä Object.comissa vielä? Voiko tulla niin kuin joku seuraava, joka ne ostaa, vai niin kuin, onko mä niin kuin sit se, joka myy, vai sä, joka on taiteilija, vai niin kuin, miten tämä homma pyörii? Joo, hyviä kysymyksiä. Eli tämä Object.com on tällainen Tesos-verkossa oleva alusta, vähän niin kuin, tai täysin samalla lailla kuin noi OpenSeat sun muutkin, että ne on linkissä siihen Tesos-lohkoketjuun, ja ne lukee sitä Tesos-lohkoketjuun meneviä NFTitä nimenomaan, että sieltä ei näe, kello on minkäkin verran rahaa, mutta sitten mä oon esimerkiksi laittanut näitä kaikkia mun oppareita, mä laitoin täältä näkee aina, niin kuin, että kuinka paljon niitä on. Mä tein niitä 10, niitä on tällä hetkellä 8 tällä hetkellä niin kuin ostettavissa, tai itse asiassa niitä ei ole mikään myytävissä, mutta niitä on 8 tällä hetkellä saatavissa. Ja sitten kuka tahansa voi täältä ostaa, jos haluaa tällä hetkellä tällaisen itselleen, ja se menee sitten hänen omaan kryptolompakkoonsa. Mä voin avata täältä mun kryptolompakon. Mulla on tällainen kuin temple, se toimii Tesos-verkossa. Jos sulla on Ethereum-verkossa, niin sä tarvitset Ethereum-verkkoa tukevan lompakon, joka on muistaakseni MetaMask. Ja sit sä näet täältä, että mitä teoksia sulla on täällä sun lompakossa. Ja sit se on niinku tällainen digitaalinen, mun mielestä paras niinku, täällä on digitaalinen keräilykortti. Koska vaikka sä omistaisit NFT, niin sä et omista sit fyysistä versiota. Jotkut taiteilijat antaa sulle luvan, sä voit tulostaa sit itsellesi taulu, jos sä haluat, mutta se ei automaattisesti tarkoita, että sä omistat sen NFT, niin sulle ei niinku minkäänlaista fyysistä omistajuutta siihen, mutta sä omistat sen digitaalisen kopion, sen noden, mihin se on kiinnitetty se kuva, video, ääni, tekstidokumentti, mikä onkaan, ja sen jälkeen sä voit tehdä mitä tahansa sille sun omistamalle tokenille, missä se on se kuva. Eli sä voit myydä sen eteenpäin tai ihailla sitä sun joltain digitaaliselta näytöltä tai mitä ikinä haluatkaan tehdä, mutta toivottavasti tämä nyt vähän auttaa. Joo, eli siis tämä niinku, mun mielestä tuo Pokemon-keräilykortti niinku jotenkin ehkä on aika hyvä vertaus silleen, että se on niinku mulla jossain vähän niin kuin jemmassa. Joo. Näin. Okay. Nimenomaan, joo. Ja sitten NFTthän on vielä niin niche juttu, että varmaan 0,0000001% maapallon ihmiset välittää niistä mitään. Et suurimmalla osallahan nämä on niinku ihan, se vilkaisee tai läpi ja katsoo, että onpa auto, video tai kuva ja kuka tuosta nyt haluaisi maksaa 3,5 mitalia kolikkoa onkaan. Että kannattaa ajatella sillä, että mulla oli jostain täällä oli hyvä ajatus itselläni, minkä mä kirjoitin joskus ylös. Ne on digitaalisia Pokemon-kortteja vähän niin kuin, ja todennäköisesti me kaikilla on jossain vaiheessa ollut, tai jollain lapsella on ollut jotain kortteja, ja sitten se ajattelee, että hän joskus rikastuu näistä, mutta todennäköisyys, että se rikastut jollain Pokemon-kortilla on aika pieni, ja koska tavan talliasta, joka käy tuolla töissä tai missä nyt onkaan, ei heiltä kiinnosta yhtään niin kuin mikään tällainen keräiltävyys tai sun muu, että
mä niin kuin kannustan enemmänkin, että jos sä nyt oot kiinnostunut taiteesta, sä tiedät, että sun joku taiteilija, joka tekee teoksia, sattuu olemaan myös NFT-maailmassa mukana, niin jos sä haluat tukea sun taiteilevaa ystävää tai haluat vaan tukea jotain sun mielitaiteilijaa, haluat häneltä jonkun teoksen, niin sit kannattaa ehkä ostaa se NFT siltä, jos tuntuu siltä ja sulla on rahaa laittamaan tällaiseen, koska sä tuet silloin sitä taiteilijaa täysin, tästä ei mene mitään, kukaan ei leikkaa tästä välistä mitään, se voisi tehdä kryptolla mitä haluaa, ostaa todennäköisesti lisää NFT itselleen tai siirtää ne sitten joskus tällaiseen jonkun tällaisen palvelun kautta oikeaksi rahaksi, mutta silloin niistä menee 30% veroa. Sellaista se on vähän niin kuin pörssi noita osakkeitakin myydessä. Mutta ei niihin, mä kovin epäilen, että mikään näistä, jos sä nyt ostat 10 000 € jonkun NFT, että sä tulet siitä omia rahoja saamaan, jos sä käyt tosi hyvä tuuri. Et niissä on niin iso tarjonta tällä hetkellä, että vähän pelottaa, että muutaman vuoden päästä on kyllä aika iso kupla ja lohkoketju on täynnä, tai on jo täynnä NFT, jotka ei kukaan tule ikinä näkemään niitä, vaan siellä on vaan niin iso ylitarjonta, että harva menestyy. Kiitos. Tämä on nyt Object, eli tämä on Tezos-verkossa lohkoketjussa oleva portaali, mistä me voidaan laittaa se teos sinne lohkoketjuun. Mä oon nyt tehnyt tämän vuoden puolella, mä teen paljon 3D-juttuja ammatikseni, ja mä tein pitkään aikaa sillä, että mä tein koko päivän 3D-töissä, ja sitten kun mä tulin kotiin, niin mä jatkoin 3D-hommien tekemistä kotonakin, niin mä vähän ehkä burnouttasin, tai mä vähän rupesin kyllästyä siihen, mitä mä teen, että aina sama ohjelma töissä auki, ja sitten kun mä teen kotiin, niin sitten mä käytän sitä vielä kotonakin, sitten mä vähän kyllästyin, niin mä menin takaisin vähän niin kuin juurille, rupesin taas piirtelemään, niin mä oon nyt täysin huvikseni piirrellyt tällaisia kissoja. En kuvittele rikastuvani näillä, mutta tää on ihan hauska tällainen sivuprojekti. Mä kopioin täältä, että nämä on samantyylisiä nämä. Pitää muistaa, että nämä on noin. Sitten mulla on tällainen oma collection, eli tää on siellä Tezos-verkossa oleva vähän niin kuin mulle varattu sellainen palikka, missä on vaan mun näitä teoksia. Että se on varattu pelkästään niille, vaan mä pystyn laittaa siihen lohkoketjun palaseen näitä nodeja tai näitä hasheja, mistä nämä nyt on sitten nämä eri kuvat kiinni. Nyt mä voin määrittää tänne monta kappaletta niitä on. Mä voin tehdä vaikka 10 000, jos mä haluan, mutta näitä kissoja on aina vain yksi per kissa. Ja sitten mä voin laittaa täältä, eli Tezos-verkko tukee näitä smart-kontrakteja. Niihin se on vähän niin kuin tämän NFTn sisällä oleva tällainen ohjelma. Tämä Tezoksen ohjelma, sitä pystyisi varmaan, jos osaisi koodata sun muuta, niin siihen pystyisi tehdä kaiken maailman toimenpiteitä, eli automaattisesti tänne pystyy laittamaan paljon, mä saan rojalteja, kun se menee myyntiin. Eli jos mä nyt myyn tämän, niin mä saan sen alkuperäisen hinnan. Sitten jos se seuraava ostaja niin myy sen vaikka 100 tesolla, niin mä saan siitä sit 15% aina. Se on vähän niin kuin tekijänoikeuksia tai niin kuin rojalteja siitä mun teoksesta. Sitten mä laitan tästä vaan minting. Sitten se luo sen palikan. Sitten se varmistaa multa, että se ottaa vähän rahaa siihen, minkä menee sille, joka sen laittaa sinne. Näitä kannattaa yleensä nostaa vähän, koska tämä on automaattinen, minkä tämä ottaa tähän, niin näitä kun nostaa vähän ylemmäksi, niin se menee todennäköisesti läpi, koska tämä aina, ei ihan noin paljon. Aina perustuu siihen, että miten paljon sitä verkkoa käytetään sillä hetkellä, niin se koittaa automaattisesti ottaa sen minimimäärän, että se menee sinne lohkoketjuun läpi, että joku niistä tai niistä sanotusti minereista suostuu laittamaan sen sinne. Sitten mä laitan sitä täältä läpi. Tästä saattaa mennä välillä 5 sekuntia, välillä menee 20 sekuntia, välillä ei onnistu. Jotain tapahtuu jossain verkossa, mutta tämä pitäisi mennä tästä jossain vaiheessa läpi kyllä. Ja näin se tapahtuu. Sitten se hetken aikaa sitä lähettää tuonne jonnekin päin maailmaa, joka on nyt tässä Tezos-lohkoketjussa tällainen minttaaja tai varmistaja, mikä ne nyt
sitten laskelmoisen algoritmin, että se saa pakattua sen siihen pieneen tokeniin. Nyt se sanoo indexing token, se sai sen pakattua siihen tokeniin ja nyt se koittaa laittaa sitä sinne lohkoketjuun. Koska sen pitäisi mennä läpi ja sitten se on siellä mun kokoelmassa. Näin helppoa se oli. Sitten tai näin helppoa se ainakin Tesos-verkossa. Ne Ethereum-verkon minttaukset on vähän toisenlaisia. Ethereum on tosi kallis tällä hetkellä, tai tällä hetkellä se on tosi halpaa, koska kryptoilla menee ihan älyttömän huonosti, kiitos levottomuuksien maapallolla, mutta silti se kutsutaan gas-kuluiksi, noin mitkä mä laitoin tämän minttaamiin maksoi 30 senttiä tai jotain sellaista, niin Ethereum-verkossa se maksaa todennäköisesti, mä sanoisin varmaan 50 eurosta 300 euroa, että sinne jos laittelee näitä teoksia, niin pitää olla vähän enemmän rahaa lompakossa jo alun perinkin, että on varaa laittaa näitä tuonne lohkoketjuun. Tässä nyt menee hetken aikaa, se menee sinne todennäköisesti, mutta siinä voi mennä 2 minuuttiakin vielä. Siellä on taas Huomaan, sellainen... että Eeva-Marialla on kysymys. Joo, siellä on käsipystys ilman muuta. Kerro mitä mielessä. Joo, siis se, että onko sitten, kun sä sanoit, että jonkun täytyy sitten hyväksyä se sinne lohkoketjuun, niin onko siis ihmisiä, jotka vaan niin päivätöiksensä siellä katselee, että no onko tänne nyt jotain lisättävää ja mitä ne itse saa siitä, että ne sitten niin tekee tätä? Mä en niin sitä ymmärrä, että miksi. Joo, siis eli nyt tämä meni tänne. Näköjään kestää hetken aikaa se kuva ilmestyy. Toivottavasti kuva meni sinne mukana kanssa. Mutta joo, siis sä kysyit siis, onko ihmisiä, jotka tekee päivätyökseen? Niin, tai mitä justiin se, joka sitten hyväksyy sen sun sinne ketjun palaseen. Joo. Miksi jonkun pitää hyväksyä se sinne eriksensä? No mä näytän. Eli se oli sama periaate kuin tässä Bitcoin-mainoksessa. Eli sen sijaan, että mä siirtäisin rahaa jollekin, vaikka 5 tasoa sun lompakkoon, niin tässä tapauksessa mä siirrän kuvan sinne lohkoketjuun ja mä annan vähän niin kuin sille, joka sen laskelmoinnin tekee, että se menee sen lohkoketjuun, niin mä annoin sille nyt 0,30 senttiä. Eli sä sit sen 30 senttiä rahaa, että se laittaa sen mun puolesta sinne lohkoketjuun. Tämän pitäisi olla täällä, mutta se välillä ei jostain syystä päivitä näitä kuvia. Eli nämä minttaajat ja niin sanottu minerit, ne saa siitä palkkaa, että ne laittaa niitä. No niin, siinä se kissa nyt on siellä lohkoketjussa ja se on siellä ikuisesti. Nyt joku voi käydä sen sitten jossain vaiheessa ostaa, kun mä laitan nämä myyntiin, niin siellä on nyt 3 kissaa löytyy. Niin ne saa palkkaa siitä, että ne laittaa niitä kuvia sinne lohkoketjuun. Ja sitten tosi pieniä määriä. Se sai nyt 30 senttiä multa, mutta jos miettii, että me mennään tänne objektin etusivulle, täällä näkee, mitä täällä on myytävänä. Täällä näkee, mikä on niin kuin tämän hetken niin kuin suosituimpia keräilysarjoja, kuka on ollut päivän eniten myynyt. Joku on myynyt 15,7 000 Tesosilla, eli toi kertaa 3 tänään on myynyt vaan taidetta, digitaalista taidetta. Niin täältä näkee, kuinka paljon tavaraa on mintattu tänne, jos miettii, että jokainen näistä on 30 senttiä, 30 senttiä, 30 senttiä, ja näitä on niin kuin, en tiedä kuinka monta näitä päivässä se tehdäänkään, mutta näistä tulee niin kuin iso virta niillekin, jotka niin kuin tukee tätä verkon olemassaoloa, vaikka näistä suurin osa ei ikinä edes osteta. Ehkä toivottavasti ostaa, mutta tuskin ostetaan, mutta ei sitä kiinnosta se, joka sen sinne verkkoon laittaa sen palikan, vaan se saa sitten sen 30 senttiä, se on onnellinen siitä 30 sentistä. Toivottavasti tämä aukasi nyt, avasi vähän tätä. No joo, kyllä pikkusen. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Ja chatista huomasin Heliltä kysymyksen. Pystytkö avaamaan vielä sitä, miten NFTitä voi käyttää muuhun kuin digitaalitaiteeseen ja millaisena näet NFTiden käytön tulevaisuudessa NFT-älykorttien ulkopuolella? Käsittääkseni niitä on käytetty esim. Pääsylipuissa maailmalla. Joo. Hyvä, otit puheeksi. Täällä oli mulla itse asiassa omissa muistiinpanoissakin piti olla vähän muistakin. Ehkä se oli jossain mun opparin puolella, mutta joo, NFT pystyy siis eli laittaa sen smart contractin ja sitä kautta siitä saa tuloja tai siihen pystyy ohjelmoimaan vaikka mitä juttuja. Esimerkiksi se NFT pystyy muuttumaan vaikka muistaakseni oli tällainen taideteos, mikä muuttui niin kun Trump voitti vaalit
niin sitten se muuttui se taideteos toisen näköiseksi, tai kun Trump hävisi vaalit, niin se muuttui taas toisen näköiseksi. Tämä on hauska tapa, mutta esimerkiksi fanituotteisiin, vaikka jonkun New York Yankeesin lippikseen voitaisiin kiinnittää NFT, tällainen tagi, mikä on siinä lippiksessä, ja kun sä ostat sen, niin sä saat sen myös sun kryptolompakkoon, jolloin sä pystyt todistamaan, että tämä lippis on aito, koska tämä on tullut siitä alkuperäiseltä firmalta, joka on kiinnittänyt sinne lohkoketjuun, ja sä voit aina tarkistaa sen, kuka sen omistaa sillä hetkellä, kuka sen on omistanut aikaisemmin, ja tätä kautta niin ei ole, tai voitaisiin niin varmistaa, että tällaisia fake-fanituotteet, jos on tosi tällaisia fanaattisia niin kuin esimerkiksi tämän urheiluseuran kannattajia, jotka ei halua ostaa niin kuin feikkituotteita. Missä on muu alla käytetty NFTtä? Muistaakseni mä oon lukenut, että jotain kiinteistöjä sun muita pystyttäisiin kiinnittämään tällaiseen niin kuin NFT-lohkoketjuun, jolloin sen niin kuin omistajuus menee aina niin kuin aika selkeästi, että kuka sen omistaa, kenen lompakossa se menee, se kiinteistön omistajuus. Ja sitten oli toinen esimerkki voisi olla, ootas nyt äsken oli, kun mietin ajatus katkos. Mä joudun lunttaamaan varmaan. Mulla oli hyvä pätkä tästä, mutta oli se käyttötarkoitus mikä tahansa näissä NFTissä, niin tämän hetken joo, täällä. No niin, nyt mä löysin. Joo, esimerkiksi tekijänoikeuksia voitaisiin kiinnittää tällaiseen myös niin kuin NFT:hen. Eli aina kun, mikä nyt voisi olla, jotain musiikkilevyjä, jos joku haluaisi julkaista jostain syystä vaan vaikka 10 000 albumia, niin se voisi kiinnittää ne kaikki sinne lohkoketjuun, ja sitä kautta se voisi saada aina niin kuin sitten tätä rojalteja, kun ne myy näitä käyttölisenssejä johonkin vaikka radiokanaville tai johonkin muualle, niin aina sitä kautta saada kerätä rojalteja, ja sitä kautta tämä voisi olla niin kuin yksi käyttötarkoitus. Mä olin kerännyt sen linkin tai listan kaikista näistä linkeistä, mitä on kaiken maailman smart contracteista sun muistakin. Mä en ole ihan niin paljon noihin paneutunut, koska ne ei mua nyt niin paljon kiinnosta, mutta minkä mä näen tällä hetkellä niin kuin ongelmana näissä niin kuin kryptojen niin kuin käytössä, ja että joo, tosi hieno teknologia, kaikki on hajautettua ja kaikki pystyy, niin kuin, tai kenenkään ei tarvitse luottaa toisiaan, kun se on automatisoitu, että kaikki mikä siellä verkossa tapahtuu kirjautuu, että kukaan ei pysty huijata toisiaan. Mutta ongelma tällä hetkellä on se, että kaikkiin näihin käyttötarkoituksiin on jo alustat. Esimerkiksi jos ostat jotain lippuja, niin sä ostat se jostain tiketti.fi ja sitten sä tulostat sen ja se on siinä, se on se fyysinen lippu ja sä käyt sen kerran ja sitten se on sillä ohi. Et se, että sen saisi tuotua tuonne lohkoketjuun, on vähän turhan iso investointi yritykselle, joka on ollut olemassa jo vaikka ties kuinka monta vuotta, ja niillä on jo kaikki verkostot sun muuta, että ei ne halua laittaa miljoonia kehittämään koodaamaan uutta alustaa, vaan sen takia, että ne saisi sen toiminnan pyörimään sinne lohkoketjuun tällä hetkellä. Mutta kyllä mä niinku uskon, että NFTt ja lohkoketjut on kyllä ne tulee olemaan täällä ikuisesti. Pitää kuitenkin muistaa, että niinku tällaiset fiat-rahat, eli valtioiden takaamat rahat, määrittämät rahat, dollarit ja eurot sun muut on ollut, no eurot nyt ei ollut niin kauan, mutta siis on ollut olemassa jo tällainen raha siinä muodossa, missä me tiedetään on ollut olemassa niin kuin tuhansia vuosia, ja kryptovaluutat on tosi uusi juttu niin kuin ajan niin kuin spektrissä, että kuka tietää mitä 100 vuoden päästä on, tai saataisiin 1000 vuoden päästä on, todennäköisesti ei ole enää fyysistä rahaa, jos tämä sivilisaatio ei nyt tästä siinä aikaan johonkin pyyhkinyt, mutta digitalisaatio tuskin mihinkään katoamassa niin kauan kuin meitä ihmisiä täällä on, että kyllä 100 vuoden päästä kryptot tulee olemaan vaan isompi juttu, jos tämä nyt ei sitten niin kuin katoa tästä, koska käyttötarkoituksia löytyy kyllä, ja niin kuin, kyllä kryptoja käytetään, mutta tämä puoli, minkä me nähdään, niistä on vain näitä kissojen kuvia ja ihme apinoita sun muita, että, niin kuin, että se on se, mikä sen mediahuomion saa, mutta kyllä siellä niin kuin kaiken maailman sairaalalaitteita sun muita tällaisia kytketään myös niin kuin lohkoketjuteknologiaa. Mä oon lukenut niistä ihan tosi pintapuolisesti, mutta en ole kauheasti paneutunut, koska ei kiinnosta niin sanotusti mua. Mutta kyllä mä uskon, että käyttötarkoituksia löytyy kyllä monia
ja paljon niin kuin fiksumpia kuin jotain ihmekuvia laittaa ainakin lohkoketjuun ja käyttää siihen sit energiaa ja jotkut muutama hassu ihminen näkee ne sieltä ehkä joskus ja toivottavasti auttoi edes vähän. Kyllä. Ja mä oon itse miettinyt, kun olen itse kuvataiteilija ja alkuperäiseltä taustalla vielä kuvanveistäjä ja ollut välillä kateellinen, että kun niin kirjailijat ja levymyynti ja konserttilippujen myynti, että moni muu taiteenlaji pystyy myymään semmoisia kertahinnaltaan pienempiä ikään kuin juttuja. Ja sitten jos sä oot, niin tietenkin olisi museon pääsymaksut ja sitten, mutta se nyt harvoin tulee suoraan taiteilijalle, että se on aika niin kuin harva, joka pystyy ostamaan vaikka suuria veistoksia, niin mun mielestä tietyllä tavalla hieno mahdollisuus, että nyt ikään kuin kuvataiteilijatkin pystyisi myymään tällaista just pienemmällä hinnalla. Joo, siis tämä on, jos menee tänne, mä voin näyttää teille jotain taiteilijoita, joita mä seuraan täällä, niin täällä on paljon sellaisia taiteilijoita, jotka tekee niin kuin, ne on kotoisin vaikka jostain apua. No pienemmistä etelänmaista, niin kuin Kauko-Aasiasta sun muista, missä niin kuin rahan arvo on paljon pienempi. Mennään nyt katsoa johonkin tänne. Niin näillähän niin kuin 30 € on aika iso raha silleen, että saati sitten, että jos ne julkaisee jonkun teoksen, missä on mä koitan löytää ihan toisen. Jostain siis tää vähän on buginen tänään tää käyttely. Mutta tää voi julkaista, eli sä voit ottaa vaikka sun tapauksessa, sulla on niitä sun veistoksia, niin jos sä kuvaat sen hienosti ja sä voit tehdä vaikka 10 000 tällaista kolikkoa, mitkä on vaikka 10 senttiä kappaleelta, ja sit ihminen ns. Omistaa sitten sen digitaalisen version siitä, ja siitä kautta sä voit saada tuloja, että sä myyt tällaisia tosi pieniäkin juttuja, ja pienistä puroista tulee isot virrat, että tarpeeksi kun näitä tekee, niin kyllä täältä niinku tuloille pääsee, jos sä vaan niinku löydät sen sauman ja välin, että sulla on niinku se kuluttajakunta tai sä nousi jotenkin suosioon. Voisin näyttää tästä yhden mun ex-kollegan. Mä en ole varma, saatan valehdella, mutta mä veikkaan, että Jenni on yksi Suomen suurimpia NFT-taiteilijoita, Jenni Pasanen. Hän oli mun kanssa kun mä olin edellisessä työpaikassani SEC-nimisessä mainostoimistossa Helsingissä, niin istuttiin vierekkäin ja Jenni rupesi silloin tutkimaan NFT:tä ja nyt hän on ollut yli puoli vuotta NFT-taiteilija, jätti kaikki päivätyöt, jätti kaikki friikkuduunitkin sun muut ja myy NFT-teoksia, tällaisia tekoälyllä tehtyjä maalauksia ja näistä maksetaan 1000 € tällä hetkellä, että kyllä sieltä saumaa löytyy, jos sä oot vaan tarpeeksi niin kuin uniikki ja pitää tosi paljon verkostoitua ja käydä tosi hyvä tuuri myös, mutta kyllä jos töitä tekee sen oman intohimonsa puolesta ja siitä niin kuin tuuppaa tonne kaikukammioihin, Twitteriin ja Instagramiin ja mitä näitä nyt nykyään on, käy tapahtumissa puhumassa sun omasta jutusta ja oot vaan niin kuin todella niin kuin aidosti kiinnostunut siitä hommasta ja teet niin kuin sitä itsesi vuoksi, niin kyllä se niin kuin yleensä kantaa sitten hedelmää se tekeminen. Markkinoinnista, tämän taiteen markkinoinnista, niin olisin halunnut sitten kanssa kysyä, mutta sä vähän sitä tuossa sivuutit. Onko se niin kuin siis sosiaalinen media pääasiassa vai onko se olemassa sitten jotain, siis tässä Objektinkin niin kuin etusivulla, tai siis tavallaan niin kuin, siihen mahtuu vain rajallinen määrä, ja jos sä sanoit, että tuota tarjontaa on ihan älyttömästi, niin miten tuot voi saada sen oman taiteensa sitten esille? Joo, hyviä kysymyksiä. Nämä Objektin etusivun jutut, nämä on automatisoitu. Täältä vain näkee tässä niin sanottuja huutokauppoja, ja kun se huutokauppa lähenee loppua, niin se nousee automaattisesti tänne. Tähän ei voi niinku itse ostaa tilaa. Ja sama nämä on kaikki automatisoitu top sales. Siinä näkyy niinku sen hetken eniten myydy tai kalleimmalla myydyt hommat. Mutta sitten niinku suurin osa NFT tällaisesta markkinoista on muusta, niinku mä oon ymmärtänyt Twitterin kautta.
Ja ulkomailla ja Lontoossa, kaikista isoimmissa kaupungeissa rupeaa olemaan niin kuin NFT-gallerioita, että siellä on vaan niin kuin näyttöä näytön vieressä ja siellä pyörii nämä digitaaliset teokset, voit sen saada sinne niin kuin sun teoksia näytille ja sitä kautta sitten joku keräilijä saattaa sen ostaa sieltä. Mutta kyllä se promoomi menee aika pitkälti tällä hetkellä, mä oon ymmärtänyt Twitterin kautta. Ja jos tykkää höpötellä pään pitkät, niin siinä twiittailemaan ja laittelee omia teoksia ja ehkä joku keräilijä sen sieltä huomaa tai joku muu tekijä, jonka kanssa sä rupeat juttelemaan siellä, niin saattaa niin tehdä tästä vaihtokauppaa, että hän ostaa sulta ja sitten sä voit ostaa taas joltain pienemmältä ja sitä kautta tämä raha sitten pyörii tuolla piireissä. Näissä kryptohommissa kannattaa myös muistaa se, että no tää nyt on esimerkiksi joku ostanut tällaisen otterin, mikä tämä on saukko. Tästä on maksettu 11 000 tesosia. Oliko? Joo, 11 000 tesosia on myyty, eli 33 000 euroa tästä kuvasta. Niin pitää muistaa, että se ihminen, joka tästä on maksanut 11 000 tesoa, on tuskin maksanut 33 000 euroa niistä 11 000 tesosta, vaan se on ehkä ostanut tesoa jo 3 vuotta sitten, kun on ollut joku 20 senttiä kappale tai jotain vielä vähemmän. Eli täällä on niitä, niin kuin pelikulttuurissa sanotaan, on olemassa niitä whaleja, valaita, joilla on niin kuin miljoonia ja miljoonia näitä kryptokolikkoja. Oli ne sitten Ethereumia tai Bitcoinia tai Polkadottia tai ihan sama mikä se on, mutta se on ollut tosi aikaisin tässä hommassa mukana ja silloin loputtomat taskut niitä kolikoita, että jos hän ostaa nyt jonkun teoksen 10 000, niin se ei tunnu missään sillä, että jos sillä on miljoonia kolikkoja taskussa. Mutta sitten jos tälleen niin kuin tavan talliaisella, joka ei ole, sä teet nyt jonkun Coinbase ja ostat kolikoita sieltä, sä ostat Ethereumin, paljon se nyt onkaan 3000 euroa tällä hetkellä, niin kyllä sitten pari kertaa miettiä, että maksat jostain JP-kästä sen 3 tonnia, minkä sä just sinne laitoit. Sun oikeasti ansaittuja euroja vs. että joku on ostanut niitä 10 vuotta sitten älyttömän pinon vaan ja ne vaan kasvaa korkoa siellä niin sanotusti. Eeva-Marialla on taas Joo. käsi pystyssä. Joo, no mitenkäs sitten just, että viittasit noihin pelimaailmoihin, niin onko sitten näin, että täältäkin alustalta sitten voisi vaikka viedä niitä jotain juttuja jonnekin toiseen universumiin tai muuhun, että miten näitä voi hyödyntää tämän alustan ulkopuolella? Joo, tässä on itse asiassa, tämä on aika uusi projekti Dokami. Nämä on vähän niin kuin digitaalisia Tamagotcheja, jos muistatte mitä Tamagotchit on. Eli nämä on tällainen niin kuin digitaalisen lemmikin kasvatusalustoja. Nämä smart contractit on niitä, täällä on joku ihme ääni. Nämä smart contractit on niitä, mitkä niin pystyy, koska se on lohkoketjus, niin se pystyy tehdä siihen kryptokolikkoon, rakentaa ohjelman siihen niin sen kryptokolikon sisälle. Ja sitten sitä kautta sä pystyt lataamaan sen paketin vaikka sinne peliin. Ja sitten siellä pelissä on samalla lailla, sulla on linkitettynä se sun digitaalinen lompakko siihen peliin, joka näkee, että okei, sun lompakossa on tää ja tää ja tää ja tää, tää erilaisia jotain. Koetaan löytää, mun mielestä mä näin, mennään tuonne Dokamin sivuun. Sitten sitä kautta sä pystyt niin kuin kiinnittämään tällaisen lemmikkikoiran, mikä nyt liian. Tässä on joku, tämä on kiinnitetty johonkin lohkoketjuun, näitä on varmaan 300 eri lajia ja niitä on varmaan joka laji on sitten 10 000 erilaista. Ja sitten ne on siellä, sitten sä pystyt sitä kautta, niin kun se on siellä sun digitaalisessa lompakossa, sä ostat sen täältä Object tai Hic et Nunci täältä alustalta. Nämä lukee kaikki sitä samaa Tesos-verkkoa. Ihan sama miltä niin alustalta sä ostat tällaisen taideteoksen, se menee aina sinne sun digitaaliseen lompakkoon. Ja sitten sit sitä kautta, kun sulla on siinä NFT:ssä on se smart contract, eli siinä NFT:n sisällä on se ohjelma-alusta niin sanotusti kiinni, niin se pystyy lataamaan sen sinne peliin. Sitten se tunnistaa, että mikä koira ja mitä ominaisuuksia silloin, ja tätä kautta ne pystyy niin kuin gamifyaamaan sen NFT. Ja tämä toki riippuu sitten niin kuin eri kryptoilla on erilaisia ominaisuuksia. Toista on keskittyy enemmän peleihin ja toista on enemmän niin kuin rahan siirtoa ja niin päin. On olemassa, niin kuin, muistaakseni se on kuin Mana. Tämä on niin kuin Decentraland-niminen peli. Voit kuvitella sen isona Minecraft-maailmana, missä on tällaisia tilkkutäkkikarttaa, sitten voit ostaa sieltä oman niin kuin läntin ja sitten sä voit rakentaa sinne mitä ikinä haluat, ja sitten voit hengailla siellä sun muiden Decentraland-kavereiden kanssa.
tämä nyt ei näköjään jostain syystä toimi. Mutta toivottavasti vähän auttoi avaamaan, että miten nämä NFTt voisi toimia peleissä. Auttoi jo, kiitos. Mietin vaan, että onko se esimerkiksi niin kuin joku EVE Online tai Vovit, niin että hyödyntääkö ne jo näitä vai pitääkö se olla tuollainen NS uusi peli? Kyllähän ne niinku puhunut on. Mun mielestä olisiko Ubisoft ollut muistaakseni niinku isompana tästä gamerithän ei kauheasti tykkää tällaisesta, koska ne näkee tässä vaan sen monetization puolen, että ne saa lisämyyntiä nämä pelien yrittäjät, kun ne irrottaa vielä sieltä pelistä, minkä se joudut ehkä ostaa. Nykyään kyllä aika moni on free to play, mutta anyway, se joudut ostaa pelin sisällä vielä niin sit niinku oikealla rahalla tai näissä tapauksissa kryptovaluutoilla niitä digitaalisia assetteja ja sitten se pääsi niinku pelaamaan sitä peliä. Mutta kai ne niinku, on siinä toki sit sekin puoli, että sit sä voit niinku myydä sen NFT niinku pois joskus, kun sä haluat vaikka lopettaa sen pelin ja vaihtaa sen sitten jonkin toiseksi assetiksi, muuttaa sen oikeaksi rahaksi tai jotain muuta. Et sen sijaan, että se jää sitten loppuiäksi sinne sun pelitilille, mitä et enää pelaa, niin kyllä mä niinku uskon, että siinä on hyvät puolet. Me ollaan vaan tosi aikaisessa vaiheessa, niin moni näkee vaan tässä sen dollarin kiilot silmissä ja silleen, niinku, että rahat pois niin paljon kuin vaan saa. Mutta joo, Vovi ei ainakaan vielä mielestäni ole, ja en mä usko, että Vovi tuleekin siirtymään, niillä on se oma kulta ja Vov Token järjestelmät, ne varmasti pysyy siellä omissaan, mutta kyllä mä uskon, että mitä uusimpia pelejä, mitä enemmän tämä teknologia kehittyy, mitä sulavampaa siitä tulee, niin suosio varmasti nousee, ja toivotaan, että me löydetään jotain hyviäkin käyttötarjoituksia, eikä apinanaamoja avatareina. Kiitti.